Potkonen, nyrkkeilijä ja mun tavoite on Rion olympialaiset 2016. Asun Nokialla miehen ja 2 lapsen kanssa. Edustan Tampereen voimailoseuraa ja nyrkkeilyn olympiasarjassa 60 kiloa. Mä oon valmentaja Maarit Peurunen ja olen voittanut useampia mitalleja niin kansainvälisissä kuin kansallisissa kisoissa. Vuonna 2010 palasin äitiysloman jälkeen töihin ja tuolloin nyrkkeily, kokopäivätyö ja arjen pyörittäminen kävi hankalaksi ja mulla jäi MM-kisat väliin. Kotona kisoja seuratessa ajattelin, että niin ei saa sitten enää käydä koskaan. Ja jostain oli luovuttava ja se oli sitten toi kokopäivätyö. Onneksi mun työnantaja kahvilan Nostalgiassa Laura tuki mun päätöstä ja sain jatkaa osa-aikaisena. Samoihin aikoihin vahvistui tieto, että olympialaisissa isketään naisten sarjassa 60 kiloa ja saman tien mulla löytyi uusi tavoite, Lontoon 2012. Nyrkkeilyikäraja oli 34 vuotta, joten Lontoo oli mun ainut mahdollisuus olympialaisiin. Paikkoja oli vain 12 naiselle ja ainoa karsintaturnaus oli Kiinan MM-kisat viime vuoden toukokuussa. Karsinta mun osalta päättyi toiseen otteluun ja silloin mun unelmat olympialaisista romahti. Se oli sit siinä. Päätin kuitenkin jatkaa uraa, ja koska oli mahdollisuus vielä tavoitella EM- ja MM-mitalleja. Sitten tapahtui ihme. Nyrkkeilyn säännöt muuttui ja ikäraja nousi ja mä sain uuden mahdollisuuden. Nyt tavoitteena on Rio 2016. Nyrkkeily on henkisesti ja fyysisesti vaativa laji ja yksittäisten toistojen määrä on ihan loputon. Onneksi mulla on semmoinen valmentaja, joka keksii vaihtoehtoisia harjoituksia, joiden ansiosta tekemistä säilyy mielenkiinto ja ilo urheilla joka päivä. Meillä on mun valmentajan Maaritin kanssa tavoite. Me isketään Riossa 2016. Jos säkin mukana tekemässä meitä.